Nyt sit se heinäsirkkumalli. Ai vitsi, vaikka nyt pitäisi katsoa mua. Ei se, no siis hiljaa. Erittäin hyvältä näyttää. Kerta vielä. Super. Menikö se vähän vasenta reunaa tällä kertaa? Mitä? Menikö se vähän vasenta reunaa tällä Meni joo, kertaa? ja se oli. Mutta aikaisemmassa se on keskeltä. Joo. Jätetään siihen. Niin, selkä pyöristyy hyvin, takaosa tuottaa hyvin voimaa, alastulot tulee hyvin. Ainoa mikä tuossa startissa näkyy, niin se pikkasen tykkää ruveta nojaamaan eteen alas. Et sen sä korjasit. Mä ehdotan, että sä opetat sille tempun, missä se itse korjaa itsensä. Oh yeah! Hyvä. Nythän sitä tuli aika paljon kovempaa alas. Se tuli innokkaammin ja enemmän vauhdilla. Ja vähän tappohyppynä, niin sieltä kuuluu enemmän ääntä. Jos se haluaa tuijottaa sua 45 minuuttia, noniin. Okei. Hyvä. Niin se saa tuijottaa sua. Se oli oikein nätti hyppy. Siinä oli taas semmonen niinku huolellisuus, rauhallisuus. Se oli heti paljon hiljaisempi se alas. Teknisesti on ollut hyviä hyppyjä kaikki. Oikein noin, just noin hyvä. Okei. Super. Siinä oli vähän semmonen, enpähän kattonut mitä siellä oli. Jätän Lelu aavistuksen kauemmas, otetaan uudestaan. Jos huomasitte, niin se yritti kovasti pelastaa ojentamalla takajalat enemmän kuin tähän saakka. Jos Lelu oli sen verran lähellä, että siinä olisi pitänyt tehdä voimakkaampi ponnistus, eli se teki semmoisen pätevän koiran tyypillisen ratkaisun. Kyllä minä tästä pääsen ja sitten minä vähän jelppaan, jos ei me tekee tiukkaa. Sen sijaan, että se olisi oikeasti tuolta niin lähtiestään jo ladannut lisää voimaa. Yes. Eli nyt se teki kunnon ponnistuksen, mutta se joutui vähän jäykistään selkään. Se ei ollut niin kaari tällä kertaa. Se selän jännittäminen tuli siitä, että piti ponnistaa niin maksimaalisesti. Hyvä hyppy oli silti, ei mitään ongelmaa. Helpomman tehtävän antaminen vaikean tehtävän jälkeen koira kokee sen palkitsevana. Sitten on vielä kolmas asia, mikä liittyy itseluottamukseen ja motivaatio. Eli kun koira oppii näissä treeneissä, että te vaikeutatte sen tehtävää ja sitten se selviää, niin sitten helpotatte, niin se oppii luottaa siihen, että aina kannattaa yrittää, koska sitten helpottuu. Jos me aina vaan vaikeutetaan, niin siinä tulee vähän ajan päästä sellainen, että mä en yritä koska jos mä tosta selviin, se tekee mulle vielä vaikeamman. Sitten se kysymys, että miksi tällä koiralla jatkettiin, vaikka se pudotti ja Uunolla ei, oli se, että tällä koiralla se pudottaminen, siis kaikki mitä se on näyttänyt, niin se näyttää, että se pystyy siihen fyysisesti. Se pudotus liittyy mun kokemuksen perusteella siihen, että se ei malttanut katsoa, missä se rima on. Se ei malttanut tehdä sitä oikeaa työtä, mihin silloin taito ja fysiikka siinä kohtaa, missä se olisi pitänyt. Vaan se niin meinasi, että mä tästä selviin just tää tämmönen niin fyysisten, taitavien, osaavien koirien ongelma, että ei mun tarvitse, kun mä voin sit pelastaa, jos tulee hätä. Ja sitten kun se tuli toisen kerran siihen 6-5, se teki sen työn tuolla, mutta sitten joutui pikkasen sitä selkää jäykistää, eli toisin sanoen se varmaan sen verran väsähti, että ei voinut enää rennosti mennä, eli syvät lihakset oli väsyneet. Ei voimantuottolihakset, vaan ne tukilihakset. Silloin se joutuu jäykistämään ne isot lihakset. Eli sille puolelle, vaikka se näyttää hyvin koordinoidulta ja se näyttää hyvin tasapainoiselta, niin saat vahvistaa niiden syvien lihasten kestävyyskuntoa. Eli ne on siellä ja ne tekee töitä, mutta ne väsyy. Nuorella koiralla toki se saakin väsyä, ei siinä mitään. Mutta jos ajatellaan niin agility-radan suorittamista, niin pitäisi tehdä 21 tollasta täydestä vauhdista, tiukkoja käännöksiä. Sitä se fysiikka ei jaksa, kun se ei tässä jaksa. Erittäin hyvä tyttö. Yes. Sitten tältä päivältä on valmis on. Kiitos. Hyvältä näyttää.
Mutta siinä ei nyt näy mitään niinku takapään ongelmaa. Koska me saatiin vähän niinku fyssarit lähete, että käyttäjät kautta, että takapää on aina pahoitteluissa. Luultavasti oli sitä mieltä, että sinne on joskus tullut joku isompi kolhu. Se ei näy hypyllä, siis voisi Okei, olla koska sitä se että niin kun, se käyttää itseään hyvin ja se tuottaa sieltä takaa voimaa hyvin. Et se ainoa mitä mä keksin, miksi se jumittuu jatkuvasti, niin on sit just se, että ne väsyy ne syvät lihakset. Eli sit kun se kuitenkin jatkaa tuota voimantuottoa tolleen, niin sinne tulee retkahduksia sinne lannealueelle, joka kipeyttää ne lihakset. Eli tavallaan se syvä lihas jumppaa vaan vielä enemmän, koska siis tuolla rakenteella ja tuolla asenteella, niin sehän iskoo sen voiman sieltä. Että se ei säästä itseään yhtään. Ja se mikä tässä on kauhean hauskaa, niin jos me katsotaan hänen kulmauksia, niin eihän nyt karmeen paljon kulmautuneet ole kuin nämä näyttelysiskot, mitä tässä on näkynyt. Mutta se, tavallaan se keveys yhdistettynä sit siihen, että miten paljon enemmän toi selkä on tukena, kun se on noin paljon lyhyempi. Eli siis niin raajojen ja selän suhde. Niin se tekee osin sen, että se tulee enemmän sitä kamaa. Mutta syviä lihaksia ja sitten vaan säännölliset kuolot, että on niitä koiria, jotka läpi koko uransa kipeytyy jostain kohdasta ja ei varsinaisesti syytä löydetä, mutta se vaan tulee. Jes, hyvä! Ja siitä. Hyvin. Nyt se oli hän, joka teki sen duunin. Kerro, että kysytään ollenkaan, mitä se on aina iloisia leikkiä. Menee koko päivä, kun poistaa noin kivit. En tiedä, onko. Nyt olisi pitänyt kysyä VPK, että olisiko he ollut kauhean ystävällisiä eilen käynyt Kastelee. Joo. Niin, Ja pitää oikeasti ennen sitä ystävyysottelua tolle tehdä jotain, jos ei saada. Mahtavan hyvä. Yes. Okei. Nyt se oli ihan korkeata. Hyvin. Hyvä. Hän alkaa vähän väsyä vissiin tai keskittyä tai jotain. Nyt ei ole enää semmonen raparaivo päällä. Joo, ja kyllä se on muutenkin siis koko viikolla. Mitään muuta ajatellutkaan kuin sitä, että miten hienosti se pystyy istumaan tuolla, kun mä kävelen tänne. Siis se on oikeesti ihan eri koira nyt mitä treeneissä. Siis se on aivan niin kuin yö ja päivä. Se on pikkasen jäykän näköinen myös. Mä luulen, että se on kohtuullisen väsynyt fyysisesti. Otetaan vielä siltä. Otetaan me vielä sit. Ahnekouluttaja. Sillä jäykkyydellä mä tarkoitan siis sitä, että kun se menee tuolla, niin se on pikkasen. Siis mä en tiedä, että onko se lihaksistoltaan vai varoako se vähän tassujaan. Se menee silleen pikkasen varovaisen näköisesti, kun se menee ensi alkuun silleen terädäng. Että ei se siltä näytä, että se olisi kipeä jostain kohtaa suoranaisesti, mutta se on vähän varovaisen ja sitä kautta jäykähkön näköinen. Hyvä. Mä tiedän, että se menee 6-5. Mä en nyt halua pyytää sitä siltä. Mennään kokonaan alas. Joo. Tekee hirveän hyvää työtä ja se meni sen 6-5
muistaakseni ilman vauhtiakin ihan hyvin, niin mä uskon, että se menee tässäkin. Se on sen verran nyt tuntuu väsyneen. Ja nämä on just niitä asioita, mitä on vaikea selittää, että se vaan ei ole niin terävä kuin se oli. Joo. Nyt jos se olisi hommat kuulla, nyt vasta treenais, kun se on tollanen kiva ja käsiteltävä. Okei. Tää just, että se huomio kohdistuu johonkin muualle. Häiriöherkkyys on kasvanut, keskittymiskyky laskenut. Se on aina sen merkki, että on väsynyt tai on joku tila fyysisesti. Lopetetaan siihen. Hirveän taitava koira ja siis se vaan nyt oli ihan erilainen kuin se on ollut. Joo. Paljon niinku Maltillisempi ja flaatimpi. Joo. Ei se, että se niinku rauhoittuu, se on vähän eri asia, että se rauhoittuu henkisesti. Et nyt se ihan oikeasti niinku fyysisesti meni vähän off. Joo. Ja en pysty pistämään sormeen miksi. Niin. Mut nyt sitten tällä viimeisellä näkyy, että se keskittyminenkin alkoi hajota. Joo. Taitava tyttö olet. Se on kyllä ihan älyttömän taitava. Kiva kuulla. Odotettiin vähän toisenlaista kaikkien pyssyrikäyntien jälkeen. Siis se, että se käyttää itseään vahvasti ja voimakkaasti, niin eihän se, Voidaan. niin kuin eilenkin taisin sanoa, niin se saattaa olla juuri se syy, miksi se menee jumiin. Joo. Se käyttää itseään niin täysillä, Joo. mutta se käyttää itseään ihan oikein. Okei. Siis ei ole mitään sellaista niin kuin tyypillistä, että etuosa menisi edellä liikaa ja sitten sinne tulisi tärsky tuonne keskiselkään. Ei mitään sellaisia niin kuin stereotyyppisen tyypillisiä yleisimpiä ongelmia, että se käyttää kroppaansa nätisti ja hyvin. Joo. Se osaa liikkua hienosti. Hyvä. Yes. Vähän lähti sotiin. Joo, sen takia siellä joku takajalka vähän Joo. kopsahti. Tai mä en suoraan sanoa tiedä, oliko se takajalka vai potkasko se kiven johonkin puuhun. Joo. En mäkään. Se oli sen verran kova kolahus, että se saattoi olla kivikin, mikä meni puuhun. Mutta jätetään tää tähän, tää oli hyvä. Joo. Ihan chuberi. Okei. En mä hänelläkään auttaisi enempää, se on ihan jäykänä.